tulkaa vaan rohkeasti nyt tänne salin puolelle, sillä nyt on alkamassa paneeli. Kaikki, jotka seuraavat paneelia ja varsinkin he, jotka osallistuvat siihen yleisökysymysten muodossa, niin he saavat ensimmäisenä mennä hakemaan sitten kahvia, kun kahvitauko koittaa sen jälkeen. Rohkeasti vaan tänne. Kutsun lavalle Kai Mykkäsen Elinkeinoelämän keskusliitosta. Istu siihen reunaan. Heli Antila Fortumista. Löytyykö Heli Antila jostakin? Mikitettävän. Otetaan siinä välissä Jarmo Partanen ja Jan Segerström. Tämä viime mainittu herra ei taidakaan olla teille ennestään tuttu, mutta hän on Empower IM:stä. Jätetään Helille paikka siihen. Mulla ei olekaan varattu tähän tuolia, joten saan ehkä norkoilla tässä muuten vaan. Onko kaikilla nyt mikrofonit? Tervetuloa. Ja tosiaan niin, olen kovin otettu siitä ja varmaankin tämän älykkään verkostoitumisen ja keskinäisen jakamisen teemaan, niin kommentit, kysymykset liittyen tämän paneelikeskustelun puheenvuoroihin on äärimmäisen tervetulleita. Teemanahan on älykkäiden sähköverkkojen kansainvälinen kehitys sekä merkitys suomalaiselle teollisuudelle. Jaetaan tämä kahteen osaan. Ja ehdotankin nyt, että jokainen panelisti kertoo ihan pähkinänkuoressa ja lyhyesti sen, että mikä on sun kannalta se olennainen asia, jota ajattelet tämän teeman ympäriltä. Mikä on sun kannalta se olennainen kysymys? Aloitetaan vaikka sieltä Kai Mykkäsestä, ole hyvä. No, kiitos. Ja kyllä mä sanoisin, että mä katson tätä vähän maallikkona, en ole kehittämässä energiateknologiaa, mutta milloin mä heräsin tähän kysyntäjoustoon, niin jos sanoin, niin kuin tuossa vastailin lounaan aikana jollekin, että 15 vuotta on ollut keskeisenä yhteiskunnallisen kiinnostuksen kohteena niin kuin se, että miten energia, ympäristö saadaan yhdistettyä, millä tavalla me jätetään tämä planeetta vähintään yhtä hyvässä kunnossa seuraaville polville, niin silloin kun mä olin elinkeinoministerin erityisavustajana energiastrategiaa laatimassa, niin silloin mä niin tajusin omalta osalta sen, että meillä on paha jälkeenjääneys, kun puhutaan vain terawattitunneista vuositasolla, eikä huomata, että itse asiassa se pääongelma alkaa yhä enemmän olla Saksassa jo nyt tännekin tulossa tehovaihteluiden ja kysynnän vaihteluiden, eli megawattituntien matchaaminen niin kuin tunti- ja vuorokaustasolla. Ja siihen liittyy tietysti tämä kysyntäjousto, varastointi, myös laajat siirtoverkot on se niin kuin keskiö, johon itse asiassa energiapolitiikassa pitäisi paljon enemmän keskittyä nyt, paljon jopa isompi merkitys kuin sillä, että miten terawattitunnit vuodessa matchautuu. Ja Heli Antila, ole hyvä. Kiitoksia. Oikeastaan jatkan tuohon Kain teemaan. Fortumilla on visio aurinkotaloudesta, ja aurinkotalous tarkoittaa sitä, että mennään kohti uusiutuvia energiamuotoja. Ja se, että me nopeutetaan sitä menoa, niin silloin me tarvitaan älykkäitä sähköverkkoja, kulutuksen ohjausta ja niitä varastoja, mitä Kai tarkoitti. Ja se, että mennään kohti aurinkotaloutta, tarkoittaa, että me ilmastonmuutosta hillitään paremminkin kuin nopeutetaan. Jarmo Partanen. No niin, samoja teemoja, vähän eri sanoin. Älykkäiden verkkojen ensimmäinen tavoite, joka on monin paikoin jo toteutunut hyvin, on ollut mahdollistaa uusiutuvan energian, myös hajautetun uusiutuvan energian lähteiden verkkoon liittämisen, markkinapaikkaliittämisen mahdollisimman helposti ja joustavasti ja edullisesti. Ja tämä on nyt saavutettu ja tulokset on nähtävissä ja siitä on sitten seurannut näitä isoja haasteita sitten tämän hetkittäistehojen tehotasapainon ylläpitämiseksi. Ja toki markkinamalliongelmia on tullut ja nyt älykkäiden verkkojen jatkokysymykset liittyy juuri siihen, että miten tämä kestävyyden näkökulmasta erinomainen kehitys voidaan vaan kiihdyttää, eli että saadaan paljon uusiutuvaa, johon liittyy haasteita, mutta ne on ratkaistavissa. Ja. Joo, täällä kuuluu hyviä ja kauniita ajatuksia siitä, miten meidän pitää päästä siihen tulevaisuuden visioon, ja jaan ne ajatukset kyllä mitä suurimmassa määrin, mutta samaan aikaan katson tätä teollisuuden näkökulmasta ja siitä näkökulmasta, että meillä täällä Suomessa on erinomaista osaamista liittyen nimenomaan älykkäisiin sähkömarkkinoihin, mutta myös älykkäisiin sähköverkkoihin. Ja tässä se tietämys, jota näissä teknologiaratkaisuissa, joita on kehitetty ympäri maailmaa, on luotu, ja se tietämys, joka meillä on, kun me olemme kehittäneet tätä markkinamallia ja kehittäneet tätä monitoimijaympäristöä,
niin se pitäisi saada yhdistettyä, ja siitä näen, että muodostuu Suomelle loistavia vientituotteita ja loistavia mahdollisuuksia viedä eteenpäin myös tätä visiota kestävästä energiajärjestelmästä ja siihen liittyvästä monitoimijaympäristöstä. Ja pahimmillaan loistavia menetettyjä mahdollisuuksia. Näinpä, siksi meidän täytyy toimia. Suomen energiapolitiikan historia on tietysti täynnä loistavia menetettyjä mahdollisuuksia. Kommentoikaa aivan vapaasti siis toistenne puhetta ilman puheenvuorojako-odotusta, mutta me ollaan tietysti keskitytty aika paljon Suomeen tässä tänä aamuna, mutta mikä tämä tilanne on maailmanlaajuisesti? Mikä ajaa älyverkkokehitystä ympäri maailmaa? Suomessa, Euroopassa, eri Euroopan maissa, Pohjois-Amerikassa, Kauko-idässä, Afrikassa. Kertokaa siitä, mitä tunnette, ja arvatkaa siltä osin, kun ette tunne. Jarmo, anteeksi. Vähän kärjistä. Euroopassa ideologia siitä, että maailma pelastetaan, joka on erinomainen asia. Kiinassa pelko, että tukehdutaan, siis vallankumouksen pelko. Ja sitten näillä Greenfield-alueilla tavoitteena saada hyvinvointia sähkön avulla, energian avulla lähes nollahinnalla. Jos ajattelisi siltä kannalta, että otetaan siihen vielä tämmöinen niin kuin amerikkalainen näkökulma, niin tullaan tähän polttoaineomavaraisuuteen ja sitä kautta niin kuin omien uusien resurssien löytämiseen. Siinä onkin niin kuin tullut esiin myös sitten se, että ei puhuta vain yhdestä energiamuodosta, vaan puhutaan useista energiamuodoista yhtä aikaa, ja sen älyn ja näiden eri energiamuotojen yhdistämisen asia on myös nostanut päätään. Joo, ja pahoin pelkään myös niin, että vaikka mun mielestä sinänsä siis energiamarkkinoiden pitäisi mahdollisimman rajattomasti toimia ja toivoisin, että ei tule vastakkaistelua, niin tämä tilanne, mikä nyt tuntuu, että kuukausi kuukaudelta tavallaan laajenee taloudesta muuhun yhteiskunnalliseen vastakkaisteluun Venäjän ja Euroopan välillä, niin luulen, että tämä kyllä tulee antaa niin kuin tavallaan semmoisen uudenlaisen boostin sitten siihen, että pyritään kehittämään ja ollaan valmiita myös investoimaan unionin koordinoimalla tavalla, siis kaikenlaisiin EU-maiden sisäisiin siirtoverkkoihin ja myöskin kysyntä-ostovarastointiratkaisuihin, joilla vähän tähän, mitä Jaankin viittasi, niin saadaan tätä puolta vähennetty. Että tuohon kun alun perin, että mikä tätä draivaa, ja kun katsoo sitä vähän enemmän kauempaa, niin kyllä mä ensimmäisenä olisin vastannut, että Saksa. Että ne muutokset, vaikka me ollaan varmaan laajasti täällä, ja itse ainakin sitä mieltä, että Saksa on paljolti epäonnistunut esimerkki, koska päästöt ei ole laskenut, ja on vaara, että siellä investoidaan niin kuin varsin vinosti asioihin, mutta tavallaan se on se iso driveri, jonka takia me aletaan nähdä se väistämättömyytenä, että uusiutuva vaihtuvatehoisena tulee niin laajasti maailmalle, ja se on niin kuin maali, jota kohti kaikki juoksee. Ja sitten se, mitä vielä toivoo, että kun katsoo, että nyt jossain maissa se driveri on regulaatio, niin toivoisin, että se laajemmin menisi siihen, että se on markkina, joka sitä ajaa, että sillä me saadaan kaikista nopeammin ja tehokkaammin asioita eteenpäin. Että regulaatiota tarvitaan siihen, mihin Kai tuossa viittasi, että saadaan esimerkiksi Euroopan tasolla verkot sille tasolle, että se on todellinen markkinapaikka, eikä siellä ole 30 erillistä markkinapaikkaa, missä on eri säännöt. Kyllä. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että mikä on se commodity tai hyödyke, jolla on arvoa, niin tämä on myös sellainen asia, että kun ajatellaan, niin kuin millä tavalla esimerkiksi tämä sähkömarkkina on avattu, niin se on avattu reguloivilla toimenpiteillä ja luomalla ikään kuin tuoterakenne tai luomalla rakenne sille, että mitä treidataan, niin tässäkin ehkä vaaditaan hiukan uutta ajattelua siihen, että millä olemme käymässä kauppaa, jotta sitten se kaupallinen intressi herää niin, että kaupalliset toimijat näkevät sen suoran kaupallisen hyödyn siitä, että mennään kohti sitä tavoitetta, joka kuitenkin niin kuin ideologisella tasolla on melko lailla kaikkien jakamaa, että kyllä kaikki sinne haluavat, on vain eri aikataulut. Sitten jos tuohon vielä itse sen verran täydentää, että siis tässä tilaisuudessa tietysti, kun tilaisuus on ollut varsin onnistunut ja ollaan jo iltapäivässä, niin varmasti kaikilla on se lähtökohta oletus, että meillä on tämmöinen suuri älyvallankumous menossa, ja kysymys on vaan, että mikä sitä draivaa. Mutta sitten toisaalta niin kyllä voisin niinkin päin esittää kysymykseen, että väittäisin, että tätä ei varsinaisesti niin kuin draivaa mikään verrattuna siihen valtavaan kumoukseen, joka sitten taas energian tuotantopuolella niin kuin uusiutuvissa on menossa, ja että Eurooppa on itse asiassa tähän asti mennyt vähän niin kuin peppu edellä puuhun siinä mielessä, että suurimmassa osassa maita on laitettu suuret syöttötariffit ja saatu tavallaan vaihtuvatehoisen määrä taivaaseen, ja samaan aikaan siitä iso osa joudutaan laittaa negatiivisen hintaisena tavallaan ulos markkinoilta, kun nimenomaan tavallaan
olisi pitänyt ehkä ottaa alun perinkin huomioon enemmän se, että me tarvitaan älyverkkoja, me tarvitaan kysyntäjoustoa, varastointia, jotta tämä uusi maailma toimii. Ja valitettavasti tälläkin hetkellä niin ehkä enemmän käytetään rahaa siihen, että ollaan luomassa kapasiteettimaksuja, joilla maksettaisiin varallaolosta myös aika hitaasti käynnistyvälle kapasiteetille, vanhoille hiilivoimaloille ja näin poispäin. Käsittääkseni Saksassa on ikään kuin ostettu ja osin määrätty niitä pysymään paikallaan ja samaa vähän mietitään Pohjoismaissakin ja näin, kun ehkä enemmän pitäisi oikeasti draivata tätä älypuolta ja laittaa satsauksia tänne. Kyllä, tämä on nimenomaan totta, ja tässä näkyy hyvin se, että mihin joudutaan silloin, kun lähdetään teknisestä ratkaisusta ja joudutaan hätähuutona tekemään jotakin, jolla saadaan aikaiseksi se, että se ainoa, mitä siellä nyt olisi saatavilla, saadaan jotenkin mukaan. Ja tässä se, että meidän markkinamalli rakennetaan sillä tavalla, että siellä on ne joustotuotteet, siellä on ne mahdollisuudet tehdä kauppaa sillä joustavuudella ja erilaisilla energiamuodoilla, niin se tuo niitä mahdollisuuksia, mutta samalla edellytys on, että meillä ei ole sellainen hätähuuto päällä, että me emme voi taata sitä, mitä meiltä odotetaan. Jos ajatellaan jakeluverkkoa, meiltä odotetaan toimitusvarmuutta, meiltä odotetaan laatua, ne pitää taata, tai sitten täytyy sopia, miten niistä käydään kauppaa. Ja sitten taas, jos ajatellaan tuotantoa, niin siellä on paljon resursseja, jotka on niin kuin suurten toimijoiden käsissä, ja sitä kautta on paljon intressiä varmistaa, että tällainen työllistävä suuri osa taloutta jotenkin pysyy mukana, mikä taas ei välttämättä sen kokonaisuuden kannalta ole sitten enää järkevää. Eli siinä mielessä juuri tämä ajoittaminen on tärkeää. Nyt tehdään jotain hätäratkaisuja, jotka ohjaa sit väärään suuntaan sen fiksuimman tavan kannalta. Mutta jos otetaan pysähdytään tähän Saksaan nyt hetkeksi, niin onko saldo nyt tällä hetkellä se, että positiivista on se, että Saksa on nyt ikään kuin osoittanut suuntaa, rohkaissut varmaan tässäkin huoneessa kymmeniä ihmisiä siihen, että tämä on niin kuin nyt todella kuuma alue, missä työskennellään, mutta myöskin tehnyt paljon virheitä, joista toivottavasti me opimme. Kyllä Saksa on tehnyt paljon hyvää. Saksan ansiosta me ymmärrämme, että uusiutuvalla energialla toimiva energiajärjestelmä on mahdollinen. Pahinkin jäärä joutuu myöntämään, että on päiviä, jolloin Saksassa pärjätään pelkällä uusiutuvalla energialla. Jos ajatellaan toisesta näkökulmasta, niin ne tuotantoresurssit, joita voidaan hajautetusti asentaa. Saksan esimerkki on mahdollistanut sen, että teollinen tuotanto on noussut sellaiselle tasolle, että näiden resurssien hinta on laskenut. Meiltä löytyy muitakin tällaisia. Hajautetun tuotannon eteenpäinvientimalli. He ovat onnistuneesti toteuttaneet mallin, jossa yhteisöt ovat yhdessä toimijoiden kanssa tuoneet uusiutuvia resursseja kentälle, jolloin on päästy niistä tilanteista, jossa naapurivalitus kaataa tuulivoimalan. Ja tällaisia positiivisia kehityksiä on paljon, mutta samalla niin on pakko myöntää, että systeeminä tämä järjestelmä on epäonnistunut. Meillä on epätasapainossa oleva sähköverkko, meillä on epätasapainossa oleva tuotantopaletti, ei ole tiedossa, millä tavalla tätä voidaan kokonaisuutena ajaa. Sähkömarkkinat on suljettu pois ylimääräisillä tuilla, jotka on suoraan kohdistettu tiettyyn teknologiaan tai tiettyyn tuotteeseen, ja sitä kautta tämä ei ole kestävä ratkaisu. Mutta tässä on luotu se kipupiste, joka pitää nyt ratkaista älykkäillä sähköverkoilla, joustavilla tuotteilla ja uudenlaisella ajattelulla, jonkalaista meillä täällä Pohjoismaissa on jo pitkän aikaa kehitetty. Ja asiakkaat maksaa tästä todella paljon, ja nimenomaan ne asiakkaat, joilla siihen ei oikeasti ole varaa, eli ne, jotka ei ole pystynyt hankkimaan itselleen niitä aurinkopaneeleja, niin siellähän mennään sosiaalihuoltoon hakemaan rahaa sähkölaskuja varten. Kyllä. Joo. 10 vuotta sitten tein taloustieteen kandityön eurooppalaisen päästökaupan tehokkuudesta suhteessa hiiliveroon. Mä edelleen vahvasti sitä mieltä, että me oltaisiin, kun kysyit vähän, että onko Saksa huono vai hyvä, niin paljon parempi olisi, jos meillä olisi 10-kertainen päästöoikeuden hinta, selkeä tavoite siellä, sitten epäsuoran vaikutusten kompensointi hiilivuotoaloille, mutta että silloin se drivaisi sitä päästöjen vähentämistä ja antaisi markkinoiden allokoida, että mihin tuotantomuotoon tai tehostamismuotoon tai varastointisäätömuotoon ne investoinnit kohdistuu. Syyhän tässä on myös olemassa, ei saksalaiset ihan tyhmyyttä ole valinnut tukiaisvetosta, vaan nimi on ydinvoima. Ja jos kysyy saksalaisilta Energiewenden suunnittelijoilta, niin he sanoivat, että kyllähän tämä henkisesti on ollut 8% anti-ydinvoimakampanja suurimmalle osalle saksalaisista, ja tämä päästöjen vähentäminen muu on niin kuin ollut sivutuote, jolloin he ei tietenkään voinut hyväksyä niin kuin puhtaasti päästöhinnoittelua, jossa sitten ydinvoima ja vesivoima olisi sama. Suomessahan tämä ei ole ongelma ilmeisestikään, jos ne vaan saadaan joskus valmiiksi ne ydinvoima. Onneksi järki on vielä jossain määrin suomalaisilla voitolla. Mutta tosiaankin se Saksan virheistä huolimatta, niin kuin tässä on todettu, niin kyllä Saksa on tehnyt varsinaisen niin meriitin sillä, että se on uskaltanut lähteä, se on onneksi riittävän vahva. Kansantalous se ei kaadu näihin ongelmiin millään lailla, se vähän värähtää, mutta ei kaadu.
Ja se on mahdollistanut sen, että tosiaankin on markkinaehtoisesti ei oltaisi lähellekään tässä tilanteessa, mitä aurinkoenergia maksaa tällä hetkellä ja miten se kehittyy. Oltaisiin jossakin siellä odottamassa sitten, että siis joko hukumme tai tukehumme. Niin, kyllä, tämä on aivan totta ja se pitää nimenomaan muistaa, mutta nyt on se oikea hetki yhdistää tämä osaaminen ja tehdä sitä tulevaa markkinaa yhdessä. Juuri niin. No niin, nyt onkin hyvä kohta siirtyä siihen kysymykseen, että mitkä ovat sitten Suomen vahvuudet ja suomalaisen teollisuuden tutkimuksen vahvuudet tässä älyverkkoteknologiassa. Heikkouksiakin saa mainita. Tähän suomalaiseen tyyliin muuten kuuluu, että kun siis on aivan kiistatonta, että tämä, kuten ollaan jo tähän mennessä nähty ja nähdään vielä muutamassa posterissa lisää, niin tämä SCEM-ohjelma on ollut aivan suuremmoinen tapa saattaa yhteen ja kehittää uusia ja mahdollisesti niin kuin mullistavia tuotteita, niin tämä itsekehun määrä on täällä pysynyt kohtalaisen vähäisenä, ellei suorastaan olemattomana. Mutta minulla on täysi vapaus nyt sitten kehaista tässä, että ihan huonosti ei mene, mutta heikkouksiakin saa toki mainita. Olkaa hyvä. Niin ilmeisesti sitten Aalto-yliopiston yhdistyminen ei ole tarkoittanut, että markkinointiopiskelija olisi jokaisessa tiimissä mukana, että silloin saataisiin tämä kehuminen toimimaan. Mutta tuosta, mikä on Suomella vahvuus, heikkous, niin kun jos heikkouksista lähtee niin kuin tähän suomalaisen tapaan, niin kyllähän se tietysti siinä mielessä totta kai on se, että meillä tämä kotimarkkina, me ollaan ikään kuin jäljessä markkinana monessa. Me ollaan siinä vaihtuvatehosten määrässä, joka sinänsä on hyvä meidän sähköjärjestelmälle, mutta tietysti ei ole luonut sitä kysyntää näille ratkaisuille. Mutta me ollaan myös jäljestä vaikkapa sähköautoissa, ja usein sanotaan, että eihän se sovi Suomeen. No, mulla on nyt vuoden verran ollut meidän perhe ainoana autona täyssähköauto, ja erittäin hyvin pystytään ajamaan sekä täällä olevat ajot, että Landelle Saloon, että sukulaisiin Turkuun tai Lappeenrantaan näin. Se on enemmän niin kuin moodista kysymys, vähän insentiiveistä, mutta jotenkin me ollaan näissä helposti konservatiiveja, ja sitten se vaikuttaa varmaankin, te osaatte paremmin kertoa, että miten kipeästi sitä kotimarkkinaa, edelläkävijämarkkinaa tarvitaan, mutta varmasti järkevien keinoin tuotettuna sitä tarvittaisiin. No myönteisiin puoliin, josta te osaatte myös kertoa paremmin, mutta kyllähän se on selvää, että me ollaan energiateknologian, sähköverkkojen, älyverkkojen, mobiilitekniikan niin kuin osaavimpia maita Euroopassa ja maailmassa. Ehkä se on osin ollut sit haastekin, että me otetaan asiat vakavasti, että täällä kehitetään nyt kyllä sähköautojen latauspisteiden Virtapiste Oy:tä, jossa heti on yhteislaskutettu latausjärjestelmä ja sen maksutusjärjestelmä. Norjassa mennään toisinpäin, että pistetään ensin 10 000 latauspistettä ja sitten mietitään, että onko näillä jotain yhteyttä sähköverkkoon vai ei ja millä tavalla laskutukset menee. Mutta tässä mielessä me voidaan esimerkiksi olla vieläkin varmaan antavana osapuolena sille älyverkkoteknologialle, kaksisuuntaisille sähkön laskutukselle ja myynnille ja näin poispäin, mutta kyllähän tässä vähän kiire on, koska mä luulen, niin kuin tuossa tauollakin puhuttiin, että jos Saksassa on isot ongelmat, siellä on 10-kertaiset resurssit, nyt varmasti yritetään ratkaista siellä näitä haasteita, ja olisi tärkeää olla nyt sitten tuottamassa niitä ituja ratkaisuiksi nopeasti. Ja tämä on totta. Jos sen verran että missä me ollaan hyviä, niin kyllä me ollaan hyviä ekosysteemiajattelussa. Että jos ajatellaan tätä energiajärjestelmää, sä mainitsit just sen, että me ollaan tietyllä tavalla jäljessä. Se on ihan totta, kun ajatellaan niitä yksittäisiä resursseja, mutta samaan aikaan tämä meidän ekosysteemi on yllättävänkin kestävä. Ja siellä on yllättävän hyviä resursseja, jotka nimenomaan mahdollistaa sen, että me voidaan miettiä sitä kokonaisuutta, sitä kokonaisenergiatehokkuutta ja näiden erilaisten resurssien toimintaa yhdessä. Ja siinä toisena tekijänä sitten vielä tämä meidän implementoitu markkinamalli, että meillä on niin kuin useita toimijoita järjestelmässä. Ja näiden systeemisten ratkaisujen kehittämisessä, siinä me olemme vahvoilla ja näitä pitäisi nyt nimenomaan viedä sinne, missä niin kuin näiden saarakeratkaisujen huutava kipupiste hakee sitä systeemistä ratkaisua. Et sillä tavalla päästäisiin varmasti hyvin eteenpäin ja samalla sitten saataisiin niitä kaivattuja loppupään resursseja tänne Suomeenkin osoittamaan, että oikeasti näillä asioilla voi toimia. Ja tosiaan meillä on aito toimiva sähkömarkkina ihan kuluttajiin asti. Et monessa maassahan se on paperilla, mutta se ei toimi käytännössä. Ja mun mielestä se on nyt erittäin hyvä myös, että Suomessa Fingrid haluaa löytää uusia keinoja näihin päivän sisäisiin markkinoihin, että miten me hoidetaan niitä tehokkaasti. Et ehkä se mun huoli sitten on se, että muut maat ei halua viedä asioita näin markkinaehtoisesti, että me tehdään ne maailman parhaat ratkaisut markkinaehtoisille markkinoille ja sitten niitä ei olekaan kovin monessa maassa. Joo, hyvin pitkälle samaa mieltä, että se Suomen vahvuus on tässä, että kun nytkin on seurakunta koolla, eli täällä on kaikki varmaan alan keskeisimmät asiantuntijat niin teollisuudesta kuin viranomaispuolelta kuin tutkimuslaitoksista.
se on sitä suomalaista vahvuutta, että sitten kun mennään johonkin suuntaan mennään, mutta sitten toinen puoli on se, että vähän tämmöinen, mikä on vahvuus ja heikkous, että meidän energiajärjestelmä on vähän liian hyvässä kunnossa tähän nyt, niin kuin, että ei ole tuska, siis sisäinen tuska puuttuu siinä. Sehän on se kaikista kovin driveri yleensä, muuta kuin tämä taloustuska, jota nyt tietysti voitaisiin helpottaa tekemällä hyviä tuotteita. Vielä palaan tuohon markkinakysymykseen, että onko se tosiaan sitten näin, että meidän pitäisi itse asiassa saada vientituotteeksi paitsi erilaisia vempeleitä, niin myöskin itse tämä markkinatalous tässä sähkömarkkinoissa. Toisaalta älykkäiden sähköverkkojen rakentamista on esitetty myöskin tällaisena eurooppalaisena elvytystoimena, kun nyt tilanne on se, että kysyntä Euroopassa on kutakuinkin kuihtunut ja siitä suomalainen vientiteollisuus kärsii enemmän kuin minkään muun maan vientiteollisuus, niin sitten komissiohan kokoaa paraikaa peräti 300 miljardin euron elvytyspakettia, jossa juuri tämä infrastruktuuri, josta varmaan olennaisena osana olisi tämä älykäs sähköverkko, olisi yksi keskeinen osa, niin tämä ei tietenkään ole täysin markkinaehtoinen niin kuin ratkaisu, mutta kannatatteko noin muuten tällaista suurta eurooppalaista jälleenrakennushanketta? Siis ainakin sähköverkkojen puolella niin se ihan varmasti edesauttaa sen laajan markkinan syntymistä. Siis se mua ihmetyttää, että tahot, jotka kannattaa uusiutuvaa energiaa, vastustaa sähköverkkoja. Sähköverkothan mahdollistaa uusiutuvan energian hyödyntämisen ja pitäisi löytää keinoja nopeuttaa näitä prosesseja. Mutta jossain Saksassa sehän on ihan mahdoton prosessi, että sä saat rakennettua sähköverkkoa. Se on ideologia, katsos, kun pitäisi tehdä ihan itse omiin käsiin se kaikki siinä, niin sitten se on hyvä. Ja sehän on, tämä transmission on niin kuin tätä vastaan. Se on tosiaankin aivan ihmeellinen tämä keskustelu, mutta jostakin semmoisestahan se kumpuu. Kyllä vaikka ilmeisesti kuitenkin varastointi ja kysyntäjoustoon verrattuna niin sekä potentiaali että yksikköhinta on nimenomaan kansainvälisissä siirtoverkoissa edullisempi. Joo, siis aivan marginaalinen verrattuna näihin muihin. Tuohon vaan kysymykseen, ja mä pidän sitä myöskään taloustieteilijänä niin kuin markkinaoppien vastaisena silloin, kun me puhutaan tämmöistä infrainvestoinnista, jossa tavallaan väistämättä se on vähän niin kuin julkishyödykemäisesti se hyöty jakaantuu niin monelle eri toimijalle ennustamattomalla tavalla, että tietysti siihen voi hakea jotain hallinnointiyhtiötä, joka sitten perisi siitä maksuja ja muuta, mutta kun puhutaan niin kuin sadoista miljardeista jo niin kuin tavallaan muutaman alueen välillä, niin kyllä se on ihan loogisimpia paikkoja, mihin pitäisi sijoittaa, että sitten muuten voidaan yhtä lailla sanoa, että ei rataverkkoihin eikä teihinkään pidä sijoittaa yhteisiä varoja. Kyllä nimenomaan, ja tässä tärkeää on varmistaa se, että tämä infrastruktuuri on kaikkien markkinatoimijoiden käytössä, niin kuin se pohjoismaisessa markkinamallissa on. Ja tässä niin kuin me olemme tehneet jo niin kuin Pohjoismaina suuria sillä, että me olemme saaneet esimerkiksi implisiittisen huutokauppaperiaatteen siirtoresurssien osalta käyttöön vaikka Saksassa, mikä oli vielä niin kuin 15 vuotta sitten pelkkä unelma. Ja näin ollen niin kuin tätä voittokulkua pitäisi jatkaa niin, että nämä investoinnit oikeasti mahdollistavat markkinan syntyä. Tietysti tässä on niin kuin tämmöisiä niin kuin maailmanpoliittisia tekijöitä, jotka vaikuttavat myös siihen, että näitä infrastruktuuriasioita mietitään uudesta näkökulmasta, jotta voidaan taata Euroopan kaltaisen alueen energiaomavaraisuus ja sitten myös eri energiamuotojen tämmöinen, miten se sanoisi, toimitusvarmuus. Ja tämä on semmoinen asia, joka on tullut esille nyt ihan muutama viikko sitten. Komissiokin otti erikseen esille tämän, ja komissiossa energiamarkkinoiden kehityksestä vastaava nimenomaan mainitsi sekä tämän kaasuinfrastruktuurin että sitten verkkoinfrastruktuurin siihen investoimisen, jotta markkinamalli voisi toimia, ja sitä kautta nämä uusiutuvat resurssit voisivat vapaammin liikkua yhteisön alueella. Ja silloin nimenomaan niin kun on suorastaan loistavaa saada taloustieteilijältä suora vastaus siihen, että se nimenomaan on näin, että se mahdollistaa sitä markkinan toimintaa, koska näin tosiaan on, ja sitä kautta me saamme lisää mahdollisuuksia viedä näitä meidän osaamiseen liittyviä tuotteita ulkomaille täältä Suomesta, ja toisaalta sitten niin kuin yhteisönä niin me pystymme paremmin käyttämään yhteisiä resurssejamme. Kyllä tämä avaa tietysti Euroopalle mahdollisuuden, kun on niin maalailtu synkkiä kuvia siitä, että kuinka tämä on auringonlaskun manner, niin varmasti juuri tämä uusiutuvan energian ja siihen liittyvän kaiken teollisuuden ja teknologian niin kuin maailmanmarkkinajohtajuushan on aika lupaava tulevaisuuden näky. Mutta vastaavasti tietysti Suomen vientiteollisuudelle tärkeä asia. Tuossa otan kopin siitä, mitä Jan tuossa sanoi, että mitkä teidän mielestänne on ne lupaavimmat alueet, lupaavimmat tuotteet, jotka näistäkin täällä esiintyvistä ja alalla olevista niin kuin olisi vietävissä?
Mulla on ollut niin lyhyt sähkövoimatekniikka, että mä en uskalla noihin verkkoratkaisuihin oikein ottaa kantaa. Jarmo varmaan osaa ne ottaa. Mutta niin, kyllä mä uskon siis, että kulutuksen jousto kaikin eri keinoin, niin ihan varmasti sillä on kysyntää eri markkinoilla, missä halutaan uusiutuvia edistää. Se sitten vaan, että mikä se on se markkinamalli, että millä tavalla se sinne saadaan vietyä, on se kysymys. Ja tässä ehkä jos jatketaan tuosta sen verran, että se, että näiden erilaisten tuotantoresurssien allokointi ja näiden joustojen yhdistäminen niin, että saadaan se kokonaisjoustavuus toimimaan, niin se laajentaa sitä potentiaalia entisestään. Siihen liittyvät, nimenomaan tämän jouston hallintaan liittyvät kokonaisuudet on sellaisia, jotka mahdollistaa tämän tulevan energiajärjestelmän toiminnan ja näiden niin kuin, tämän ajoittaisen tuotannon, niin kuin sen nimi taitaa suomeksi olla intermittent energy, niin sen tuomisen osaksi sitten tätä energiaekosysteemiä. Ja sitten meillä on tosiaan sitten tällaiset niin kuin yhteiskunnalliset vientituotteet, kuten markkinamalli ja ekosysteemiajattelu ja kokonaistehokas energiajärjestelmän suunnittelu, tällaiset asiat, jotka ei välttämättä ole niin kuin yksittäisten teollisten toimijoiden vietävissä, mutta sitten taas tämmöisten niin kuin mahdollistavien toimijoiden, kuten vaikka Fingridin vietävissä. Ja siinä mielessä niin kuin allekirjoitan Helin lausunnon siitä, että Fingrid on tehnyt uraurtavaa työtä siinä, että se mahdollistaa tämmöisen kehitystyön tämmöisessäkin markkinassa ja sitä kautta näyttää tietä muille markkinoille siinä, että miten voidaan tätä keskitettyä infrastruktuuria antaa markkinavoimien hyödynnettäväksi. Eli me voimme viedä maailmalle vientituotteina myöskin CLEAN-ohjelman ja SGEM-ohjelman. Mutta otan vastaan myös yleisökysymyksiä, nostakaa reippaasti tassua ylös. Yksi kommentti tähän mutta väliin. otetaan ensin tässä pari kommenttia, mutta pitäkää kättä näkyvillä, niin osaan tuoda mikrofonin. Ole hyvä. En ole itse lukenut, mutta olen itselleni antanut kertoa, että tulevina vuosikymmeninä, kun katsotaan mihin pääomia sijoitetaan investointimielessä capeksina, niin energiasektori kokonaisuutena maailmanlaajuisesti on niistä kaikista suurin. Että ei ole kysymys siitä, että onko markkinoita vai ei. Siis markkina on aivan valtava ja sieltä sitten vaan pitää löytää ne omat siivut. Ja siinä sitten yksi, mikä ei tuossa aikaisemmin ole tullut esille, mutta joka on tämmöinen suomalainen itsestäänselvyys, että meillä on erinomainen osaamistaito sähkö- ja lämpöverkkojen integroimisesta. Kaasuverkot tulee siihen mukaan, siitä ei ole niin paljon kokemusta, mutta se voidaan oppia. Ja se on, silloin tullaan tähän systeemiajatteluun. Automaatio ja asiakasrajapinta, siellähän ne on ne meidän vahvuudet. Kun mä oon nähnyt tuossa pöydällä yhden semmoisen vekottimen, joka oli joku modulaari inverterimoduuli, niin siis mikä on se tuote ja tavara, mitä meidän kannattaisi viedä? Esimerkiksi siinä tapauksessa, nyt tulit ihan niin kuin tähän kotitontille, niin sitten mennään vaikkapa Intiaan, jos on 400 miljoonaa ihmistä, niin niillä on sähkökatko päällä, ollut aika kauan. Niin jos niille halutaan toimittaa avaimet käteen periaatteella niin, että tänään aloitetaan ja viikon päästä on valmista, niin silloin tarvitaan tuommoisia komponentteja, siitä se systeemiosaaminen ja äly päälle ja that's it. Kuulostaa upealta. Tässä on yleisökysymys. Esittelet kytköksiä ja kerrot siitä. Joo, Osmo siitä Helen sähköverkko. Kysymys, tuossa Jarmo mainitsikin, että yksi tämän älykkäiden sähköverkkojen driveria, mikä siihen ajaa, on mahdollistaa ja edistää näitä uusiutuvaa ja pientuotantoa. Ja samoin on myös mainittu, että miten tämä valtava määrä, mitä sitä on tullut esimerkiksi Keski-Euroopassa ja eri puolilla, että miten se on aiheuttanut, puhuttiin, että aiheuttaa ongelmia. Ja edelleen viittaa siihen Lappeenrannan yliopiston, mitä esiteltiin, mikä sai palkinnonkin, tämä LVDC-ratkaisu, niin ja tässä nyt on puhe myös, että mitä mahdollisuuksia on suomalaiselle teollisuudelle, niin onko tästä LVDC-ratkaisusta ehkä edistämään tätä uusiutuvien nimenomaan tähän jännitteiden hallintaan? Puhutaan kuitenkin tasajännitteistä ja invertereistä, jotka on jo siinä järjestelmässä, että tulee mieleen, että olisiko siinä potentiaalinen vientituote, koska ongelma on yleismaailmallinen tällä hetkellä. Pitääkö minun vastata? Jees. Vastaskaas sanokaa joku muu. Onhan autossa ratti, onhan. Niin, mutta siis kyllä niin kuin palveluntuottajan näkökulmasta ja niin kuin
aikaisemmin enemmänkin energiayhtiö viitta päällä olleena, niin toki, miksi ei? Silloin on kysymyksenä nimenomaan, että miten parhaiten hyödynnetään sen niin kuin loppupään kokonaismahdollisuudet. Ja kun me tuomme sinne niitä tuotantoresursseja, niin me olemme jo lähtemässä siitä DC-verkosta liikkeelle. Miksi emme jatkaisi siihen, että käyttäisimme niitä laitteitakin siellä, ja miksi emme jatkaisi sinne verkon puolelle, että siellä on valtava potentiaali, joka liittyy tähän, ja siinä on myöskin paikka keskustella viranomaisten kanssa siitä, että mikä onkaan se asetettu toimituksen laatu, jota jakeluverkon pitäisi tuottaa, kun se sitä infrastruktuuria tuottaa, että myöskin tällainen on sallittua. Täällä meillä saadaan tehdä suhteellisen hyvin erilaisia asioita, mutta ei tarvitse mennä kuin Belgiaan, niin kysyntäjousto on kielletty lailla. Että, toki he ovat huomanneet sen ja joku tekee sen eteen töitä, mutta että tämä regulaatioympäristö on kovin erilainen eri puolilla ja sitä kautta sitäkin puolta täytyy raottaa tässä, kun mennään jonnekin muualle. Niin, ja jos ette tiedä, niin Bryssel sijaitsee keskellä Belgiaa. Johanna Aatsalo, ole hyvä. Esitä kysymys tuonne kameraan päin, niin kaikki näkee. Eli toimittajan vakiokysymys, jos meinaa pudota kyydistä. Miten tämä tilanne on hoidettu Ruotsissa? Ihan aiheellinen. Ja sitten toinen kysymys, että miten näette, mikä olisi mahdollisesti rakennusliikkeiden rajapinta tulla mukaan tällaisiin hankkeisiin? Toi Ruotsi-kysymys ansaitsee väliaplodit. Olkaa hyvä, vapaassa Mä voisin aloittaa tuosta Ruotsista, kun me nyt satutaan sielläkin toimimaan. Meillä on Suomessa Fortum Fixu-tuote, jolla voidaan tehdä kulutuksen ohjausta dynaamisesti, ottaa huomioon sähkön markkinahinnat ja valitseen sieltä edullisimmat tunnit. Ruotsissa me ei voida myydä tätä samaa tuotetta, koska siellä on asiakkailla toteutettu mittarointi, joka mittaa sähkön kulutuksen kuukausittain. Joo. Ruotsissa on niitä haasteita, että sähkömarkkinakehitys on mennyt erilaista polkua pitkin, ja sitä kautta niin ihan kaikkia näitä asioita, mitä voimme Suomessa tehdä, niin emme voi tehdä Ruotsissa. Mutta samaan aikaan siellä Ruotsissa kuitenkin myöskin kehitetään näitä asioita, että siellä on useita sellaisia alueita, joilla ollaan koestettu erilaisia teknologioita, mutta tässä markkinakehityksessä ja siinä, miten toimijat keskenään voisivat markkinoilla toimia, niin siinä ei olla ehkä ihan niin pitkällä kuin mitä täällä meillä. Joo, tästä aikaisemmin jo tuli mieleen, että kun mietittiin, että mitkä on niitä keihäänkärkituotteita, ja tästä Ruotsista nyt saan siihen myös aasinsillan, ja vaikka mennään nyt sähkötekniikan ulkopuolelle, mä väitän, että teidän pitää pystyä kehittämään niitä sen kotitalouden kannalta yhdessä, niin liittyen siihen, että mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi Fortumillakin on taas Tukholman alueella toisaalta sitten kaukolämmössä pidemmällä oleva jo niin kuin kokeilu siinä, että miten voidaan lämpöpumpuilla tuottaa sitten lämpöverkkoon myöskin lämpöä, ja jos ajatellaan näitä niin kuin pohjoisia alueita, Pohjoismaita, Kanadaa, Venäjää, niin tämä on varmasti myös tietysti yksi sellainen asia, joka on aika keskeinen. Siinähän tietysti nämä sääriippuvaiset vaihtelut on niin kuin luonnollisesti siis ratkaisevia, ettei tarvitse sitten huippuvoimalaitoksia lämpäreitä täällä pääkaupunkiseudulla alkaa pistää päälle, että aina kun on pakkanen, niin näkyy Tapiolan piippu alkaa savuttaa, niin sen sijaan voisikin olla niin, että on edellisenä iltana pumpattu lämpöpumput täyteen ja ei tarvitse sitä kallista ja saastuttavaa laitosta sitten turhaa käynnistää. Että tämä nyt yhtenä vain esimerkkinä, että Ruotsi taitaa tässä olla vähän pidemmällä niin kuin lämpöverkkojen avaamisessa ja sen monipuolistamisessa. Itse asiassa Suomessakin on lämpöverkkoja avataan, mutta sehän on täysin vapaaehtoista toimintaa. Ei sen koko luokan kokeilua vielä. Ei vielä. Joo, tämä on ihan totta. Ruotsissa on tämän tyyppisiä ratkaisuja, joissa kerrostalot lämmittävät allansa olevaa maamassaa ja sitten sen jälkeen hyödyntävät niitä sitten kylminä aikoina. Ja toinen on sitten se, että siellä on ehkä laajemmin lähdetty myöskin niin kuin edistämään sitä, että erilaisia tuotantomuotoja, muun muassa bioenergiaa, niin ajetaan voimakkaasti. Et siellä se fokus tässä kehittämisessä on ollut ehkä vähän eri kohdassa, että se ei näy ihan samoilla alueilla, ja se tekee sen, että niin kun tässä sähköpuolella niin näkyy semmoinen niin kun haaste, mutta sitten tässä muualla puolella on sitten näitä edistysaskeleita. Ja tämä on itse asiassa tuo kaukolämpöverkon tärkeys tässä sähköpuolella, niin se on aika oleellinen, koska jos ajattelee, että sulla on kaukolämmön tuotantoon eri keinoja, että jos sulla on siellä lämpöpumput mukana, niin sä voit valita, tuotat sä sähköä lämmön yhteistuotantolaitoksella vai lämpöpumpuilla. Lämpöpumput käyttää sähköä yhteistuotantolaitokset tuottaa sähköä. Niin aikamoinen tämmöinen joustavuuselementti. Ja
tämä on erittäin tärkeä pointti, joka on yksi osa tätä suomalaista vientituoteskaalaa, eli se, että me olemme onnistuneet varsin hyvin niin kuin kokonaisenergiatehokkuuden nostamisessa, kun puhutaan tuotannosta. Meidän yhteistuotannon tehokkuus on maailmanluokan tasoa, ja sitä kautta se, että me ajattelemme asioita juuri niin kuin Heli mainitsi, niin se mahdollistaa sen, että me voimme käyttää kaiken sen energian, mitä me tässä pohjoisessa maassa joudumme joka tapauksessa jollain tavalla tuottaa, niin tehokkaasti. Ja tässä meillä keski-eurooppalaiset kumppanit on huonommassa asemassa, koska heillä ei ole infrastruktuuria, mihin jaella tätä, vaikka he kuinka keksisivät saman algoritmin. Siinä kestää monta kymmentä vuotta päästä sellaiseen tilanteeseen, johon meillä on päästy tiheään asutetulla alueella, missä meillä on kaukolämpöverkot. Mä toistan nyt tämän päivän mittaan ja moneen kertaan toistuneen freudilaisen lipsahduksen, eli mikä on se rahapinta, joka liittää tämän rakennusteollisuuteen rakentamiseen? Niin, jos jatkan vähän tätä haastamista osittain myöskin varmaan, että toivottavasti löytyy parempia täsmällisempiä vastauksia, mutta että niin kun mä kans tässä vähän olin tulossa siihen, että mielellään tavallaan haastasin toinen toisiamme ja myös yleisöä siihen, että viime kädessähän tämän teknisen edistyneisyyden ja hymistelyn niin kuin päälle, niin kysymys on siitä mun mielestä, että miten iso sen kuluttajalasti menevän niin kuin tuntihintavaihtelun täytyy olla, jotta sanotaan nyt vaikka yli puolet suomalaisista sähkölämmittäjistä olisi kiinnostuneita ottamaan se askeleen, että ottaisi jonkun automaattisen kysyntäjoustojärjestelmän käyttöönsä. Ja tämähän varmaan tietysti myös on se rajapinta, jossa sitten rakennusyhtiöt alkaa kiinnostua ja kiinteistöhuoltoyhtiöt, että rakennuskantahan uusiutuu kuitenkin hyvin hitaasti, vaikka sinne nollaenergiataloja alkaa tullakin, mutta että massa on sitä vanhan korjausta ja vanhan huoltoa. Mutta miten te niin kuin näette, että siis jos ongelma on se, että tällä hetkellä suurin osa ihmistä ei näe sitä oleellisena sitä säästöä euromääräisenä, pitäisikö se olla 10-kertainen sen tyypillisen talvitilanteen niin kuin hintaeron, riittääkö kaksinkertainen ja mikä on niin kuin realistista noin teknisesti ottaen? Ei se ole ollenkaan kysymys euroista, vaan mitä luulet, kuinka moni asiakas ymmärtää, että on olemassa verkkoyhtiö, on olemassa myyntiyhtiö, on olemassa erilaisia tuotteita, ketä kiinnostaa? No se kiinnostus ja ymmärryskin kasvaa yleensä, kun eurot kasvaa. Mun mielestä siinä on kysymys se, että miten me saadaan myytyä nämä niin, että asiakkaat ymmärtää, että mitä he voisivat saada, että se on se haaste. Että kannattavuus löytyy jo. Mitä sanoo Jarmo? Joo, siis kysynnän joustohan liittyy se ominaisuus, että kysynnän joustohan tappaa oman kannattavuutensa. Eli tämä spottihintajuttu on, jota nyt monessa tutkimuksessa... Paitsi jos tulee uusiutuvia koko ajan lisää. Joo, mutta noin lähtökohtaisesti. Että kysynnän jouston kaikista, niin kuin ainakin mitä nyt on tehty taloudellista analyysiä, niin lupaavimmat kohteet on siinä ihan, että pidetään tästä tehotasapainosta huolta. Eli että kuorma joustaa ei sen hinnan mukaan, vaan tilanteen mukaan, että se on joko taajuussäätöä tai se on sitten säätösähkömarkkinaa tai reserviä. Ja sillä voidaan saattaa niin kuin hyvin pienillä kustannuksilla merkittäviä säästöjä. Ja ainakin tämän hetken, niin kuin siinä Fingrid, niin kuin täällä on todettu, Fingrid on varmasti globaalisti edelläkävijäyhtiö ja on luonut Suomeen jo markkinat tässä, erinomaiset markkinat, jossa ansaintalogiikka tulee, että se ei tule pelkästään spotista, vaan näistä kaikista muista. Ja yhdessä siitä sitten voi tulla niin iso potti, että se asiakaskin sitä kiinnostaa. Eli tämmöinen tehovarausmaksumarkkina, että sähkölämmittäjät saakin sen tavallaan se tehoalue, mitä ne saa käyttää, ja sitten ne tarvii sen säätöjärjestelmän, jotta ne pysyy siinä. Tai silloin, kun joku iso voimalaitos putoaa verkosta, niin silloin sitoutuvat olemaan tietyn ajan, että sähköt on pois. Kyllä, ja tämä niin kuin kertoo siitä, että se insentiivi sinne rakentuu aikanaan. Jos palataan tähän rakennusrajapintakysymykseen, niin ehkä siellä näkyy sellainen pointti, että meillä niin kuin on yksi asia rakennuttaa rakennus, ja sitten on toinen asia käyttää rakennusta. Ja tämä on ehkä sellainen, missä niin kuin tarvitaan hiukan vielä lisää painetta siihen, että kannattaa rakentaa energiatehokas ja joustoon kykenevä rakennus. Ja tämä on semmoinen, mikä niin kuin näkyy uudisrakentamisessa, että se ei välttämättä ole siellä sillä tavalla kriteerinä, ja sen kriteerin nostaminen sinne esimerkiksi vaikka, niin kuin on nyt vaikka LEED pisteyttää rakennuskohteita niin, että siellä sellaiset kohteet, jotka ovat joustoon kykeneviä, jotka pystyvät ottamaan tuotantoon sisään, saavat korkeampia lukemia ja näin, mutta sen pitäisi myös vaikuttaa sillä tavalla, että kun kohde siirtyy rakennuttajalta käyttäjälle, niin siellä on sitä infrastruktuuria. Et se on semmoinen, mikä on tullut esimerkiksi, kun on lähdetty tämmöisiin vaikka toimistotalokohteisiin tai teollisiin kohteisiin hakemaan energiasäästöjä, niin vieläkin voidaan mennä sinne sillä tavalla, että tässä on nyt sun energiaprofiilisi, jossa voisit säästää sitä 20%, niin pannaanko puokkiin, ja sen jälkeen, niin kun se säästää sen 20, niin
palveluyhtiö ottaa 10 ja sitten sen jälkeen asiakas ottaa 10 ja sinne onkin pitänyt laittaa sitten uutta logiikkaa ja uutta tekemistä. Nyt pitäisi varmistaa, että se tulee sinne jo, niin kuin ne lähdöt tulevat sinne jo niin kuin rakentamisen yhteydessä, jotta sitä jälkityötä ei olisi niin paljon. Et siinä mielessä niin kuin rakentamisrajapinta on sellainen, missä pitäisi aktivoitua. Ja onhan meillä sitten vielä se, että niin kuin julkisten rakennuksien täytyy olla nollaenergiarakennuksia tässä muutaman vuoden päästä ihan jo lain myötä. Ja silloin tullaan siihen, että mistä rakennetaan tämä nollaenergiatasapaino. Onko se rakennus, 2 vierekkäistä rakennusta, kiinteistöraja, onko se, missä se tuotanto pitää olla, koska Suomessa ei nollaenergiarakennusta voi ilman mitään tuotantoa oikeastaan pistää pystyyn. Ja nämä on niitä mielenkiintoisia kysymyksiä, jotka pitää ottaa huomioon, kun puhutaan nimenomaan siitä, että mikä on se rakentamiseen ja rakennusyhtiöihin liittyvät rajapinnat. Joo, kiitoksia. Mennään eteenpäin tähän kysymykseen, että tässä on monta pilottia, projektia, pientä referenssiä saatu aikaan, ja se on juuri tämän tutkimuksen ja yritysyhteistyön luonnollisestikin niin kuin, suurin hedelmä. Mikä on tämän kotimarkkinan merkitys tässä koko älyverkkotutkimuksessa ja kehityksessä? No, jos ajatellaan nyt niin kuin teollisen toimijan kannalta, niin tottahan kotimarkkinalla on merkitys, ja meillä on paljon tekemistä täällä, ja juuri nimenomaan se, että meillä on se infrastruktuuri, josta Helikin mainitsi, niin mahdollistaa sen, että me voimme täällä tehdä. Mutta jos ajatellaan sitä kaupallista potentiaalia, niin kyllä se kaupallinen potentiaali kokonaisuudessaan on muualla kuin täällä Suomessa. Ja soisi asian olevan niin, että tämä niin kuin teknologian ja ekosysteemiajattelun voittokulku jatkuisi sillä tavalla meillä eteenpäin, että me voimme jatkossakin kehittää täällä, koestaa täällä ja sitä kautta luoda niitä vientituotteita, jotka sitten vie meitä sinne muualle. Että tällä on suuri arvo kehitysympäristönä, mutta samalla tietysti sitten kyllä me kaikki ollaan suomalaisia, kyllä me halutaan olla kestävässä Suomessa, joka on täällä vielä jatkossakin ja pystyy toimimaan taloudellisesti tehokkaalla pohjalla. Ja siihen niin kun, kyllä me kaikki kannetaan sitä omaa korteamme siihen kekoon, ja on tärkeää, että tämä ympäristö on sellainen, että se myöskin tuottaa silloin taloudellista hyötyä. Tällä hetkellä se on mahdollista, ja me toivomme, että se on jatkossakin mahdollista, ja sitä kautta niin kyllä tämä niin kuin on osa sitä suomalaisen taantuman poisvientiä. Miten sitä voisi vielä parantaa? Samaa mieltä voisi ehkä täydentää sen verran, että on myös tällä kotimarkkina edistyneisyydellä sekin merkitys, että vaikka meillä ei Saksan tasoisia hinta- tai tehovaihteluita ole tänne nopeasti tulossa, mutta kuitenkin pohjoismaisella markkinallakin noin 20% sähköstä tulee todennäköisesti tuulivoimasta 2020 ja niin edelleen. Ja nythän energiaintensiivinen teollisuus aika pitkälti jo tekee tavallaan kysyntäjoustoa, että jos tulee hintapiikki, niin Outokummun terästehdas irrottaa prosesseja ja päästää osan porukasta kotiin ja ne laittaa sitten sähkösaunan päälle ja tasaa sen hyödyn, mutta ei mennä sitten siihen, mutta itse asiassa tässä on vähän niin kuin esimerkiksi vaikkakin mua on monen kertaan kielletty puhumasta sanasta sauna lähelläkään sähkön kysyntäjoustoa, koska silloin viesti menee varmasti pieleen, mutta pointti se, että silloin viesti nimenomaan muistetaan. Jos me saataisiin myös kotitaloudet mukaan hyödyntämään sitä potentiaalia säästää itselleen rahaa siitä kalleimmista tunneista irrottautuessaan, niin silloin sillä olisi se merkitys, että teollisuuden prosesseja ei tarvitsisi niin paljon suunnitella sähkön tehovaihteluiden ehdoilla kuin jos näin ei tapahdu, koska silloin sitten teollisuus joutuu ottamaan vastaan ne hintapiikit niin kuin yksin, ja se ei ole taas sitten kansantalouden kannalta järkevää. Mutta kun tuossa jo aikaisemmin mainitsin, olitko paikalla, että kun suuri osa suomalaisista ei ole edelleenkään kilpailuttanut sähköä, niin ennenkö nyt ihan hirveän todennäköistä, että seurattaisiin myöskin omaa sähkön hintaa näin? Täällähän on kymmeniä tarjoajia, jotka tarjoaa sitä automaatiota, ettei tarvitse itse mitään seurata, kunhan vaan maksaisi muutama satasen investointilasku ja säästäisi vuodessa sen takaisin. Kunhan ei joudu itse konfiguroimaan. Siinä on ihan tämmöinen psykologinen juttu, että useimmille asiakkaille ajatus, että sähköä ostettaisiin tuntihinnalla, niin se on aivan kamala ajatus, että se hintahan voi nousta korkealle. Siitähän, jos luet lehdistä sähköhinnasta, niin puhutaan silloin, kun on kovia piikkejä. Musta tuntuu, että se on liian vaikea asia ymmärtää ja meidän pitää löytää helpompia tapoja asiakkaille tulla mukaan tähän kulutuksen joustoon, että heidän ei tarvitse ymmärtää, mitä tapahtuu, mutta että rakentaa kuitenkin semmoinen malli, että he voi luottaa siihen, että me ei huijata heitä. Ja he hyötyy siitä. Nimenomaan, tämä on aivan asian ytimessä, että saadaan se helppous sinne asiakkaalle. Minusta siinä se ei ole asia, jossa me suomalaiset olisimme erityisen
onnistuneita, että jos niitä heikkouksia haettiin tässä jossain vaiheessa, niin se on kyllä meidän heikkous, että niin kuluttajamarkkinointi ei ole ehkä ihan se meidän juttu, mutta kun me osataan se kaikki muu, niin jospas me nyt hiukan haettaisiin niitä hyviä osaajia ja vähän sparrattaisiin itseämme siihen, että se kuluttajamarkkinointi ja kuluttajatuotteistus onnistuisi, koska niitä toimijoita, jotka voivat sitten sen energiasalkun kanssa toimia niin, että se kokonaishinta ei olekaan semmoinen peikko, vaan oikeasti hyvä, niin niitä kyllä on. Ja silloin kun siihen lisätään tämä joustotekniikan käyttö, niin kokonaisuutena me tuumme siihen, joka vastaa näihin, mitä Pakkasenmerikin oli tutkinut, että asiakkaat haluavat olla osallisia siitä, että meillä on parempi kestävä tulevaisuus, ja he ovat valmiita siihen, että he saavat siitä jotain, mutta se ei välttämättä tarvitse olla mitään hirvittävän konkreettista, niin tätä meidän pitäisi hyödyntää, ja sitä kautta niin kuin tuoda tämä jousto ja niin kuin uudet mahdollisuudet sitten osaksi tätä meidän ekosysteemiä. Psykologia on ihan keskeisessä roolissa. Referoin amerikkalaista tutkimusta tai ainakin hyvää juttua. Tehtiin kysymyksiä asiakkaille, 2 kysymystä. Ensimmäinen kysymys oli, että kuinka paljon pitäisi saada vuositasolla hyötyä, että kuormat antaisit noin toisten ohjattavaksi, niin se oli jossakin siellä $100 ja $200 välissä. Ja sitten kysyttiin muutamaan kysymyksen perään siellä, kuinka paljon pitäisi maksaa siitä, että pidät huolen siitä, että tähtilippumme alla sähköjärjestelmä toimii hyvin kaikissa olosuhteissa, eli siis turvallisuudesta. Eihän minulle siitä mitään tarvitse maksaa, minähän osallistun tähän ihan vapaaehtoisesti. Näin se on. Ministeri Vapaavuori otti tuossa aamuisessa puheenvuorossa nyt esille tämän hankkeen, että käynnistettäisiin Ahvenanmaalla tämmöinen kunnianhimoinen suuri, ei voi enää sanoa edes pilotista, vaan oikeastaan tällaista suuresta älyverkkovallankumouksesta. Mitä siitä ajattelette? Päätettiin tehdä feasibility study asiasta. Mitä? Päätettiin tuossa lounastunnin aikana tehdä asiasta feasibility study. Sinänsä alue on kooltaan aika sopiva tämän tyyppiseen. Erinomainen esimerkki, tai alue just tässä mielessä, ja ilman muuta kannattaa tutkia, tehdä alkutyöt hyvin ja katsoa, että mikä on mahdollista ja mikä ei, että se olisi täysverinen kotikenttäetu sitten. Kyllä, jos ajatellaan, niin me olemme nähneet Euroopassa useita älykkäiden sähköverkkojen koealueita ja erilaisia testiympäristöjä ja muita, mutta ne ovat olleet teknologiavetoisia ja ne ovat toimineet enemmän tai vähemmän suljettujen markkinoiden sisällä, vain näyttääkseen, että voiko tätä älykkyyttä teknisesti toteuttaa. Nyt meillä on mahdollisuus toimia alueella, jossa meillä niin kun on mahdollisuus päättää markkinamallista, päättää rakenteesta ja käyttää uusimpia resursseja, miettiä energiajärjestelmä kokonaisuutena, mutta rajatulla alueella. On rakennettu smart grids, on rakennettu smart cities, mutta onko rakennettu smart society? Ei vielä. Ahvenanmaa on paras mahdollinen paikka tehdä se, koska meillä on käytettävissä paras mahdollinen osaaminen, meillä on käytettävissä halukas infrastruktuurin ohjaus ja halukas poliittinen päätöksentekomekanismi, joka on riittävän kevyt, eikä joudu käsittelemään niitä skaalakysymyksiä, jotka sitten tulevat vastaan, kun puhutaan suuremmista alueista, kokonaisista maista, ja energiajärjestelmä, joka on riittävän rajattu, että me pystymme sitä käsittelemään kokonaisuutena, ja samaan aikaan riittävän laaja, että meillä on siellä erilaisia kulutuskohteita, erilaisia tuotantokohteita, erilaista verkkorakennetta. Eli siinä mielessä Ahvenanmaa tarjoaa ainutlaatuisen mahdollisuuden tehdä sellainen älykäs yhteiskuntakokeilu, jossa hyödynnämme tätä osaamista ja teemme ikään kuin sen seuraavan askeleen, eli tuomme sen älykkään sähkömarkkinan ja älykkään energiamarkkinan osaksi niitä kaikkia teknologioita, joita tähän mennessä on kehitetty. Parhaimmillaan näin en malta olla, kun kysyttiin kysymystä, niin realismin nimissä myöskin, että mun täytyy toivottaa tälle vilpittömästi paljon onnea, koska tässä hallinnollisten haasteiden määrä ei ole minimoitu valitsemalla kohdealue oltuani elinkeinoministeri erityisavustajana silloin, kun neuvoteltiin tuulivoiman syöttötariffien soveltumisesta, että onko se valtakunnan lainsäädäntö vai Ahvenanmaan itsehallintolainsäädäntö ja kenen maksamaan osaan tämä kuuluu, onko se siihen könttäsummaan, jonka valtakunta aina vuosittain antaa tukea tälle valtakuntaan osittain kuuluvalle alueelle, joka on osittain Euroopan unionin ja se osittain ei vai ei, niin näitä rajankäyttejä saattaa sitten
olla edessä, mutta Tämähän kuulostaa ihan tuulivoimakeskustelulta. kunhan on parikymmentä fluenttia ruotsia puhuvaa juristia mukana, niin ehkä tästä tulee jotain. Joo, siis sanotaan näin, että aivan olennaista on se, että Ahvenanmaa itse ja Ahvenanmaan maakuntahallinto myös poliittisella tasolla haluaa tätä. Jos sitä ei olisi, niin sitten me lähtisimme sinne sen 20 juristin kanssa ja siitä ei kyllä tulisi yhtään mitään. Mutta onhan tuo todella kiehtova ajatus, että nähtäisiin sellainenkin, että Ahvenanmaalle tulisi ympäri Eurooppaa ja ympäri maailmaa sähköturisteja. Katsomaan ihmettelemään tätä edistynyttä kohdetta. Ainakin periskoopeista katsotaan varmasti. Ohi mennessä. Tulee varmasti myöskin tosiaan kutsumattomia vieraita. Mutta tässä nyt rautettiin jo vähän tätä tulevaisuutta. Et totta kai meitä varmaan kaikkia tässä huoneessa kiinnostaa se, että kun tämä ohjelman niin kun kannet pannaan kiinni, niin mitä jatkossa? Mitä pitäisi nyt tehdä sitten seuraavina vuosina? Mikä teistä on olennaista? Nyt ihan tällä kotimaisella älyverkko-energiamarkkinayhteistyössä. Eikö se ole, että piloteista nyt sitten tuotteistamaan, kaupallistamaan, skaalaamaan? Teknologiatyönnöksi, markkinavedoksi. Sillä polulla. Siis nythän ei olla vielä siellä markkinavetoisuudessa. Näin on ja sen takia energiayhtiöiden kanssa, aktiivisten palveluntarjoajien kanssa aktiivista työtä, jotta nämä meidän tutkimustulokset saadaan osaksi kaupallisia tuotteita Suomen markkinoilla. Meillä on erittäin hyviä lähtöjä, meillä on hyviä mahdollisuuksia ja samalla meillä on hyvät yhteydet keskustella myöskin sitten lainsäätäjän regulaattorin kanssa siitä, miten jotkut niistä systeemimuutoksista, mitkä hyödyttäisivät tätä kehitystä, niin saataisiin Suomessa toteutettua. Et näillä tasoilla niin mun mielestä tätä pitäisi viedä eteenpäin ja tietysti jatkaa tätä tutkimustyötä niin, että me katsomme tätä joustavaa energiajärjestelmää kokonaisuutena. Joo, ja sitä voitaisiin kysyä, että pitäisikö puolet resursseista ollakin markkinoinnin ammattilaisten niin kuin poolissa. Et jos puhuttiin just siitä, että on paljon psykologiaa ja myynnin ja markkinoinnin järjestämistä, niin jotta saadaan se niin kuin tavallaan tuntuma siihen markkinaan nykyistä laajemmin, niin tämä voi olla ehkä tärkeää. Ja tietysti niitä ruotsinkielisiä esitteitä sitten tehdään. Kyllä. Joo. No niin, onko tässä markkinoinnin ja designin osaaja vai mihin liittyy sinun kysymyksesi? Mä olen Leo Hippeläinen, edustanut itseäni. Ei liity näihin aiheisiin, ehkä enemmän tuohon periskooppikysymykseen. Eli tämmöinen älysähköverkko, niin sen äly koostuu näistä servereistä ja kontrolliohjelmista, mitä siellä on. Se on jonkinlainen akilleen kantapää periaatteessa. Onko sitä mietitty, että miten tämmöinen suojataan erilaista pahantahtoisilta tahoilta? Okei, ei kuitenkaan ollut kyse siis, että ydinkäyttöisen sukellusveneen säätövoimakapasiteetti, mutta ehkä näin vastaatte näihin muihin. Joo, jos ajatellaan tällaista niin meillä on niin kuin, voisi sanoa tämmöinen sipuliperiaate tässä, miten Suomen energiajärjestelmä on rakennettu ja sitä kautta niin älykkyys toimii markkinaehtoisesti ja markkinaehtoisuus toimii tilanteessa, jossa meillä ei ole kriisi. Sitten voi muodostua erilaisia kriisejä ja nykypäivänä tämä niin kuin teknologiayhteiskunnassa sodankäyntikin on erilaista. Älyverkoissa ja älypalveluissa niin meillä on hyvin vähän täysin keskitettyjä komponentteja. Meidän tietoverkkomme on hajautunut ja meidän palveluratkaisumme ovat hajautuneita. Sitä kautta niin yksittäiseen kohteeseen iskeminen ei voi lamauttaa markkinan toimintaa täysin. Samaan aikaan meillä on joitain keskitettyjä markkinatoimintoja suunnitteilla. Niiden suunnittelussa on nimenomaan kiinnitetty huomiota tähän varmuuteen, jolla varmistetaan, että myös kriisitilanteessa pystyttäisiin toimimaan. Eli asia on ajankohtainen ja siitä on keskusteltu ja sitä kautta myöskin tämmöisen niin kuin älykkään palvelurakenteen toteuttaminen vaatii toisenlaista turvallisuustasoa kuin mitä sitten ehkä aikaisemmin on toteutettu, kun on rakennettu ikään kuin yksittäisiä kokonaisuuksia. Ja täällä on vielä yksi yleisökysymys. Nyt nopeasti käsi pystyyn, jos haluat vielä osallistua tähän. Nyt on loistava tilaisuus. Täällä on mahtava asiantuntijaväki paikalla ja erinomaisen karismaattiset panelistitkin vielä vastaamassa.
Kiitoksia, Kaisa Kosonen edelleen. Mainiota keskustelua, hyvä paneeli ja muutenkin mahtava tilaisuus, kiitos järjestäjille. Olisin vähän vielä peräänkuuluttanut taas sitä konkretiaa, kun taas puhutaan siitä, että meillä nyt on ne edellytykset olemassa, teknologiset edellytykset olemassa ja ollaan mahtavia, tai niin kuin markkinat toimii, mutta samalla myös on todettu, että no ei ne markkinat toimi, koska sitä kysyntää ei ole. Ja mä en ihan luottaisi pelkästään siihen, että valistetaan kuluttajia ja kyllä ne sitten sieltä, niin kyllä mä nyt toivoisin vähän, että miten niitä markkinoita luodaan, että jos meillä ei ole shokin tuntuja, jos meillä ei ole tarvetta ratkaista jotain tiettyjä kuumia ongelmia, niin onko se nyt kuitenkin sitten erinäköiset esimerkiksi sitovat tavoitteet tai muut visiot, jotka sitten luo sen tulevaisuuden ja niin kuin määränpään sille, mitä halutaan. Ja kyllähän sekin pitää lopulta päättää, että kenen ehdoilla niitä markkinoita ja verkkoja tulevaisuudessa kehitellään. Jos tutkijana aloitan tämmöiseen bisneskysymykseen. Kun puhutaan älyverkosta, niin kuin todettu, niin se pääosa on siellä asiakaspäässä. Se on ilman muuta niin, mutta myös siellä verkoissa. Ja jos katsotaan se, mitä verkoissa on, niin verkoissahan business pyörii koko täydellä teholla koko ajan. Suomi on ollut edelläkävijä verkkojen älykkyyden lisäämisessä vuosikymmeniä ja on edelleenkin. Eli siellä markkina toimii jo ihan täysvetoisesti. Sitten kun tullaan näihin kysynnän joustoasioihin, mitä siellä loppupäässä tapahtuu asiakaspäässä, niin siellä sitten tämä hajautettu tuotanto ja muu, niin se, no siis maailmanlaajuisesti sehän vaan joka päivä menee vauhdilla eteenpäin. Et sielläkin on markkina toimii. Sitten kun tullaan näihin kysynnänjoustoasioihin ja muihin, jos siinä sitten konkreettisesti katsoo, mitä Suomessa pitäisi tehdä lyhyellä aikavälillä, toistan sen, mikä on sanottu tänään täällä jo ainakin 5. Eli että kun meillä on nyt olemassa erinomainen infrastruktuuri, on AMR-mittarit ikisellä asiakkaalla, meillä on tietojärjestelmät, niin nyt vielä tehdään ne viimeiset ponnistukset siinä, että saadaan se 1000-2000 megawattia näitä varaavia lämmityksiä ensi vaiheessa ja sitten kaikki muut siihen kysynnänjouston piiriin niin, että se on kaikkien sähkönmyyjien tai aggregaattori, kuka se onkin, markkinaehtoisesti käytettävissä. Kun tämä viimeinen pala saadaan noin niin tekniikkana kuntoon, niin markkina syntyy. Kyllä. Ja mä uskon kyllä, että seuraavan vuoden aikana nähdään kyllä uusia tuotteita tuolla puolella, että kyllä se menee eteenpäin. Että siellä on vaan nämä palaset saatava kohdalleen, niin varmasti syntyy tuotteita markkinaehtoisesti. Ja sitten jos sitä katsoo vähän laajemmin niin kuin eurooppalaisen energiamarkkinan kannalta, niin kyllä mielestäni siis fossiilisähköllä säätämisen hintan niin kuin korkeus on semmoinen, joka varmasti vaikuttaa tähän, joka liittyy tietysti siihen, että onko meillä päästöoikeuden hinta 6 € vai 60 €. Ja sen, että silloin ei kannattaisi enää ajaa sitten hiiltä silloin niillä piikeillä, vaan yrittää sitten löytää kysyntäjoustoa. Ja toinen puoli sitten, joka liittyy vähän samaan, että sitten sen sijaan, että maksetaan isoja kapasiteettimaksuja siitä varallaolosta, niin pyrittäisiin mahdollisimman paljon hyödyntää pikemminkin tätä kysyntäjoustovarastointipäätä. Ja se on tietysti herkkä tasapaino, että tavallaan miten korkeiksi niiden piikkien hinnoittelun pitää antaa mennä, mutta kyllä siitä lähtisi, että tavallaan valtioiden pitäisi malttaa tuijottaa enemmänkin sitä vuosikeskiarvohintaa ja antaa sen markkinan sitten hätääntyä niistä piikeistä alas ja ylöspäin ja ratkaista se ongelma sitten näillä keinoilla. Se on itse asiassa aika jännä juttu se psykologia siinä, että jos sulla on 1 tunti ihan hirveän korkea hinta, niin se on aivan katastrofi poliittisessa keskustelussa. Vaikka kyllähän se on ihan markkina on toiminut ja se on se fakta, eikä se ketään kaada se 1 tunnin hinta. Tässä ehkä jos ajatellaan nimenomaan sitä konkretiaa, niin meillä on Suomessakin, jos ajatellaan niin kuin suoraan vaikka loppukuluttajalle sähköä myyviä tahoja, niin meillä on yli 70 tahoa, jotka tekee sitä. Meillä on hyvät mahdollisuudet tarjota niitä tuotteita, ja nyt mitä tuli tässä kommenttia myöskin siitä, että rupeaa näkymään se, että se pitäisi se joustavuus saada siihen omaan salkkuun, niin myöskin sille sähkön myyjälle alkaa muodostumaan tilanne, että täytyisi katsoa, miten minä sitten joustan, kun minun täytyisi joustaa. Ja silloin se, että otetaan mukaan sitä joustoa, joka mahdollistetaan, miten Jarmo tuossa totesi myöskin, että otetaan mukaan ne säädettävät tehot, mitä meillä on loppuasiakaspäässä, huomioidaan ne teolliset toimijat, niin kuin tässä tuli aikaisemmin kommenttia, meillä on useita teollisia toimijoita, jotka esimerkillisesti joustavat omassa tuotannossaan ja omassa toiminnassaan, niin otetaan mukaan ne niihin joustosalkkuihin, niin aletaan tulla tilanteeseen, jossa se jousto, se faktisesti tapahtuu eri tasoilla, eri asiakastasoilla, mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Meillä on niin kuin asteittaista eteenpäin menoa tapahtumassa ja samalla se, että tietoisuus kasvaa, kun näistä asioista puhutaan enemmän ja sitä kautta myöskin tullaan kysymään, hei, voisinko minä? Ja tavallaan se aina se tietty hinta triggeröi tietyn tyyppistä joustoa, että jos nyt palataan tähän sun saunaesimerkkiin, niin
Sitten voi miettiä, että jos mä tiedän, että saunominen tänään maksaa 50, Nyt on varovainen. niin menenkö juuri sillä talvipakkas-perjantai-iltana juuri silloin saunaan? Se on valintakysymys. Kiitoksia oikein paljon. Mä olin ihan varma, että me kuulijat muistamme, että 2 sanaa tästä keskustelusta. Toinen oli sauna ja toinen oli periskooppi. Nyt mojovat aplodit tälle meidän paneelimme.